se olisi pelipäivä, Gillan ensimmäinen peli. Mä tuun kuvaa tämmösen pelipäivän maiden jokaisesta Gillan pelistä, eli yhteensä 18 video. Miksi mä otin tälleen? No, tää on 18. Mä tuun ottaa jokaisen video yhden Gillan pelaajan vieraaksi, joten kommentoikaa, ketä Gillan pelaajia te haluatte nähdä videolla. Tänään ei ole vielä ketään erityisvierasta videolla, mutta tuutte näkee kyllä paljon Gillan pelaajia. Kommentoikaa ne pelaajat, ketä haluatte videolle, niin kaikissa 17 seuraavassa videossa on sit vieras. Turhat höpinät pois ja mennään päivän pariin. Pelipäivä. Tästä tulee siisti. No niin, herkku Ampala syöty. Nyt lähdetään hakemaan kaksi mielenkiintoista pelaajaa. Max van Dijk ja Emil Kiiskinen. Mitä me syödään? Syödäänkö me siellä mikroateria? Mä vien teidät syömään. Okay, kirjoita siihen vaan ho. P-O-E-H-O. Ja sit väli. Viet. Joo, Erkin. Yli. Sillä sää siellä. Ho, viet. Tää on pelipäivä safka sit. Pelipäivä. Tää on pelipäivä safka. Maksin suosittamaan paikkaan, eli ei voi olla huono. Oli hyvät safkat, käti po vietis, vedettiin numero 22, käykää joskus kokeilemaan, tää on hyvä setti, pelipäivä safka. Mönkköselle. Meikä huutaa, Mönkkö pystyy. Juoksen tänne, Mönkkö lähtee tonne. Mönkkönen lähtee täältä näin, leikkaa keskelle suoraan. Meikä on täällä kulmassa palloa maalille. Mönkkönen tulee etukulmalle, Ilu tulee täältä toiseen aaltoon. Ja sitten takana pitäisi olla vielä toisen puolen laituri. No, jos mä tuun täällä takavistoon, jos siihen saa syötä, niin se on 9-10 maali. Niin jo. Joo. Tälleen vaatimattomasti. Kaikki menee. Eli siis mut... Joo. Kelit on valmiudessa. Oh shit, löytyy. Joo, tuli lähdetään. Aston Gilla, eiku, Gilla FC virallinen toimisto. Pikku chippi sinne linjalta. Mihust mitään dataa, et minkä tyyppi, onks ne jotain vanhoja patukoita vai? Viime kauden viides nuoria kundeja, jotain 25-30. Maksanen on joskus ollut niin kuin sarjassa kakkosia, et silleen niin kuin ihan ok varmaan vastus. Mitä tulee? No sun laatikko. Tuleeko laatikko? Ussukka saattaa. Hello. Pelipaita, pack opening. Toinen pelipaita. Onks teillä vielä? Kolmas. Vara heittää yksi katsomaan. Okei. Ja tietenkin kipuläkkä, toinen on tärkeä. Annetaan vastustajia. No niin, Gillan viralliselta toimistolta lähetty. Meinas pieni säätö. Viime kauden maalikunkku Emil Kiiskinen, pelilupa ei ollut tuommoinen alle tunti ennen peliä vielä, mutta onneksi Litmanen saa soitettu pari puhelua ja rahalla saatiin vissiin homma hoidettua. Niin saadaan maalikunkku kentällä ja nyt alkaa olemaan voitto niin kuin varma. Pikku hiljaa, onneksi on maailmanluokan manageri taustalla. Juu. Ei tarvitse itsellä ressata näistä hommista. Jep, sytyttävää kyllä. Kauden eka peli ja pelataan heti kauden paras peli tähän mennessä. Tulosveikkaus. Tulosveikkaus. Mä veikkaan 5-0. Sano 6-1. 12-0. Oho! Pelataan tosiaan vaan 70 minuuttia, ei pelata 3 tuntia. Mut no, katsotaan. 40 minuuttia peli alkuun. Ollaan vähän myöhässä, oli pikku säätöä, mutta jos keritään vielä. Keritään vielä pelaamaan. Hyvä, hyvä tästä tulee hei. Kaikki on ihan hyvin kiinni. Ja käytännössä pelkkä M ja L, sit oli 1 tai 2 tai XS. 15 minuuttia peli alkuun. Hyvä fiilis. Sellainen pikku jännitys jopa päällä. Pelkästään positiivinen jännitys. Saa nähdä, ei ole ikinä pelattu. Meillä ei ole yhtäkään treeniä ollut isolla kentällä, joten saa nähdä miten yhteispeli toimii, mutta luodetaan, että se lähtee rullattaessa. Voitto koti. Ei muuta kuin pojat kausi käyntiin. Kauden tärkein peli. Vamos. Eka peli. Syvälle en viitsi sanoa liikaa kameroita, minne laitetaan nyrkki vastustajalta. Mutta varmaan kaikki tietää. Meillä on keskellä pirusti äijä, niin voidetaan siihen. Tuolla laituri, pelataan tuolla emaan. Ollaan vaan tiiviä. Kaikki, jotka oli viime kaudella pelaamassa, tietää,
meidän chantin. Kun mä huudan hala, te huuatte killa. Hala! Killa! Hala! Killa! Hala! Killa! Hala! Clear out the room, I'm coming through. They wanna see what I'm about. Yeah, I got skills, do it for the thrill. I'm on a paper route. Extra, extra, read about it. I'm today's trying to tap it. I put commas over bullshit. Yeah, I put that on mamas. They tryna black on my blessings. They thought I lost a stepping. I bet on me and my team. ISO is what I'm repping. Put on for the whole city. Yeah, I got them rocking with me. I bet on me and my team. ISO is what I'm repping. Sending emojis. I'm blowing a pack of that OG. Don't be acting like you know me. And if you did, that's the old me. Winter time, rock a cold fleece. Pocket fat, that's obese. Only talking money if it's increased. She give me brain, girl, no teeth. I touch down, bust down. She busted open for a real nigga. Stay tommied up, tryna build it up. Tryna count it up, hell figures. Don't be chilling with no lil niggas. And if I do, I be real with them. Chase a dream, that's a meal ticket. ISO gang, yeah, they still with us. I put it in motion, nigga, I'm steady. Ja mulla on tälle kapsina velvollisuuksia. Kaikki, jotka oli viime kaudella Chicagon pelejä, tietää. Kun mä huudan hala, te huudatte killa. Hala! Killa! Hala! Killa! Hala! Killa! Hala! No niin, ja ettei kaikki jos mennään kaspelissa niin hyvin, niin saatiin pientä draamaa totta kai. Eli juuri saamamme tiedon mukaan ottelu, mikä voitettiin 7-2, niin lopulta on päättynyt meidän 0-3 tappioon vastustajan tekemän protestin ansiosta. Elikkä, no, meilläkin on uusi jalkapallojoukkue eka kertaa virallisissa sarjoissa, no ottelun pöytäkirjan tekeminen ei ole ihan vielä vahvuus, niin ottelun pöytäkirjan oli ilmeisesti merkattu kaikki meidän seurassa olevat pelaajat ja sinne saa vaan 18 pelaajaa merkitä, joten vastustajankin tästä protestin ja totta kai se niin läpi, koska meillä oli liikaa pelaajia kokoonpanossa, vaikka meillä pelasi vaan 18 pelaajaa, mikä on sallittu määrä, mutta pöytäkirjassa oli liikaa pelaajia, joten tappiohan siitä tuli, ei mitään. Fair play niille. No, ehkä itse en olisi kutoisessa jaksanut tehdä 7-2 tappion jälkeen valitusta, mutta ei se mitään. Tämä ei haittaa meidän menoa ollenkaan. Meillä on 17 peliä vielä, mitkä voidaan voittaa, niin kaikki on omissa käsissä, joten ei mitään. Tästä mennään vaan vahvempana eteenpäin ja tosta on teollisuusmatsi, joten tämä video tulee varmaan keskiviikko illalla, joten joo, tuu huomen tai sitten tänään riippuu, koska näyttää, niin tuu katsomaan matsia töölöä. FC Killa vastaa Trikiini tähän torstain töölössä. Ja kiitti, kun katoit. Ja muista, jos olet vielä kommentoinut, ketä haluat näihin videoihin nähtäväksi, ei vaan siis vieraaksi, niin kommentoi. Ja jos tykkäsit videosta ja näistä, niin paina vaikka sitä tykkäystä ja voi seurata, jos haluat. Ei kai siinä muuta. Nauti päivästä tai illasta tai aamusta. Mitä kello sitten onkaan. Heipä hei.